Mä puhun sikin sokin raakaruokinnasta ja lihapohjaisesta ruokinnasta. Ja tämä on asia, mihin mä olen pyrkinyt opettamaan itteni pois, niin sanotusti. Eli mä olen pyrkinyt siirtämään terminologiaa lihapohjaiseen ruokintaan pois raakaruokinnasta. Koska lihapohjainen ruokinta ei ota kantaa siihen, että onko se liha keitetty vai ei. Ihmiset pelkää joskus sitä keittämiskypsentämistä, vaikka sitten on etukoiralle. Tai sitten nykyisessä bakteeripelossa, jos haluaa kypsentää sen broikun tai naudan tai possun, minkä ostaa, niin sitten kypsentää. Ja sillä se koiralle ei ole käytännössä yhtään mitään merkitystä. Eli raakaruokinta on ollut eräänlainen siirtymäajan termi barfista eteenpäin, että on saatu ihmiset ylipäätään hyväksymään se ajatus, koska silloin taottiin niin syvälle päähän, että se raakuus on arvo itsessään. Ei se ole. Ei raakuus ole mikään arvo. Raakuus on vaan käsittelemättömyyttä. Se on helppoutta. Mutta ei se, raakuus ei tuo mitään ravintoarvoa, ei mitään terveysarvoa, ei yhtään mitään. Ja samalla tapaa kypsennys ei vie mitään terveysarvoja pois tai ravintoarvoja käytännössä pois. Ne hukat ja häviikit on minimaalisen pieni. Niin sen takia mä olen siirtynyt enemmänkin puhumaan silloin, kun mä muistan. Mä joudun pakottaa tähän itseäni, koska mullekin on niin syvä hakattu tämä raakaruokinta. Niin mä oon ruvennut puhumaan lihapohjaisesta ruokinnasta, joka kuvaa silloin samalla akselilla eräällä tapaa sitä ruokinnan perusajatusta kuin kuivamuonissa. Eli puhutaan siitä, miten se ruoka on koostettu, tehty. Eli ollaan tosiaan sapuskas, missä enemmistö on liha siellä pohjalla. Eli sama akseli kuin 50-50 ruokinta tai puuroruokinta. Ei siinäkään kysytä sitä, että miten se ruoka on valmistettu tai tehty tai säilytetty, vaan siitä, että mitkä ne raaka-aineet on. Eli lihapohjainen ruokinta. Niin se on samalla tapaa muunneltavissa kuin kun itse tehdyt salaatit. Eli nyt me voidaan itse ottaa, me otetaankin metukkaa sinne, otetaankin kanaa, laitetaankin kiinankaalia ja laitetaankin salatinlehti. Mä haluankin sinne hillosipuliin, mä laitakkaan sinne etikkakurkkuun ja niin poispäin. Tai sitten mä päätänkin yhtäkkiä, että tässä tulikin munakas. Voiko salatista tulla munakas? Ihan sama. Ymmärrätte kuitenkin, eli sitä voidaan muuttaa. Kysymys on aivan samasta, että kuivamunat on edelleenkin einesruokaa eräällä tapaa. Einesruokaa merkityksessä, että se ruoka on valmis, seisova pöytä, ihan miten te haluatte miettiä sen. Sen sijaan sitten taas lihapohjaisessa ruokinnassa ollaan kotikeittiössä. Ruvetaan tekemään sille perheelle ruokaa, ruvetaan tekemään sille koiralle ruokaa. Se, että jos se on raakaa, niin se ei vaadi mitään muuta kuin heittää sapuska kippoja ja lyödä eteen. Jos joutuu kypsentämään, niin silloin ollaan niin kuin keittiökemian puolella. Me joudutaan käyttämään lämpöä ja paistamaan, keittämään, höyryttämään, mitä haluaa tehdä, mutta se on valmistustekniikkaa. Lihapohjainen ruokinta on enemmänkin sitä, kun tehtäisiin kotona itse se ruoka. Ja edelleenkään siis eihän kukaan ihmispuolella tule sanomaan, että kotiruoka on epäterveellistä sen takia, kun sitä ei ole tehty Atrian niin eineskeittiössä. Tässä on ihan sama vastakkainasettelu edelleenkin kuin siinä, että lihapohjainen ruokinta ei ole niin terveellistä kuin kuivamuonat. Höpö höpö, se riippuu ihan siitä, mitä se on tehty. Kyllähän mä koton saan huomattavan epäterveellisenkin ruoan tehty. Ei mun tarvitse ottaa muuta kuin ranskalaisia ja löydä siihen kalapuikkoa ja löydä tonni majoneesia päälle. Se on ihan kotiruokaa. Voimme sen tehdä peruna ja ruskeana kastikkeena ja löydä siihen hiukan jauhelihaa joukkoon nyrkillisen voita ja suolaa ja sanoa, että tämä on kotiruokaa. Onko tämä nyt terveellistä sen takia, kun tämä on kotiruokaa? Ei, jos se riippuu ihan siitä, että miten se tehdään, mitä siihen laitetaan. Se on oleellista. Ei se, että mihin se on pakattu tai miten se on tehty. Anteeksi, että mä jankkaan tässä, mutta tämä on sellainen asia, mistä on pakko jankata koko ajan.